Hei rakkaat kollegat ja ystävät, tässä se päivällinen on. Leivän päällä vähän sinappia, turkulaista ja kaikkea hyvin muutakin sinappituotteita. Ja tässä se annos Italian salaattien kaupasta ja kylmää kokista. Ja jälkiruoka on kokista, missä on omenahilloa ja sinappia sekaisin kokiksen muodossa. Uusia makuelämyksiä tarvitaan. Ja tässä se on kurkkua ja italian salattia ja uuni makkara mitä on. On rakkaus tuo lämmin sydän kultainen, kun jakaa rakkauden ruokalaaksojen. On satu rakkauden lämpöhellyyden, on rakkauden sydämeni mieli. Vatsa täyttyy ihanasta ruoasta, kun tekee ja oivaa taas sydämellä. Uusia makuelämyksiä tarvitaan rakkauden, on kultaisin liekein aina. La mi food, la po mi to, la po to mi, la po to mi da po mi da. La po ni na la po to mi da lo, I love you na. Lavottomina, kultainen toveri, rakkauden, ystävän kanssa, jakaa makuelämykset. Uusia tulia tarvitaan, kun kehittää sydämellä aina, lämpöisin liekein, rakkauden, kun kotiruoka tuo, kultainen aina, lami pyydä lami.